Sami, tervetuloa Kiekko Espooseen ja Mikko myös. Kiitos. Sami, sä siirryit Kiekko Espooseen loppukaudeksi ja oot lähestulkoon koko uran pelannut tuolla Oulun Kärpissä, niin mitä espoolainen kiekko tuo sulle mieleen? No joo, varmaan lähinnä junioriajat tulee mieleen, että Espoossa on aina osattu pelata ja osataan vieläkin, niin semmoista fiilikset ainakin eka tulee mieleen. Sitten Mikko, sä oot taas Kouvolan KK kasvatti ja viimeksi pelasit Kalpassa, niin mitä espoolainen kiekko tuo sulle mieleen? No varmaan päällimmäisenä niin puhutaan varmaan Suomen parhaasta juniorituotannosta, että se varmaan tulee päällimmäisenä. Te olette nopeallakin aikataululla tullut tänne Espooseen, niin miten viikko on täällä lähtenyt käyntiin Espoossa ja miten teet otettu vastaan joukkueessa, haluatko aloittaa? No hyvin on otettu vastaan, että muutama reeni saatu alle ja päästiin nyt samaan kimppakämppään ainakin alkuun ja ihan mukavaa ollut. Joo, ei mitään. Ihan hyvin lähtenyt käyntiin ja hyviä jätkiä näyttää olevan joukkueessa. Ei mitään. Vähän alkuun tämmöistä paikkojen hakemista ja muuta, mutta että ihan hyvin on lähtenyt käyntiin. Ja minkälainen ensivaikutelma joukkueesta on tullut? Sanoitte, että on mukavia jätkiä, mutta miten tolleen niin kuin kokonaisuudessaan joukkueen vaikuttanut? Ihan nopea ja taitava, että vaikea pariaan jälkeen sen kummemmin sanoa vielä, mutta hyvää tekemistä on ollut jälleen ja hyvältä on näyttänyt. No joo, hyvin on joukkueella tähän asti sarjan mennyt, niin kyllä tuossa kun harjoittelua katsoo, niin ei tarvitse kyllä ihmetellä, että miksi hyviä jätkiä tänne koko. Sitten, Mikko, millainen pelaaja sä oot ja mitä sä tuot joukkueeseen? Aika monipuolinen sanoisin, että viime vuodet liigas mennyt aika sellaisessa puolustavassa roolissa, mutta nyt olisi aika vähän hakea taas sitä hyökkäyssuuntaakin tehoja ja näin, että sanotaan, että monipuolinen. Mites sitten Sami, millainen pelaaja sä oot ja mitä sä tuot joukkueeseen? No pyri omalla luistelulla tuomaan energiaa joukkueeseen ja itsellä vähän sama, että enemmän puolustavassa roolissa mennyt liigassa, niin nyt olisi tarkoitus vähän saada tehojakin aikaa ja tuossa on erikoistilanteita ja muuta tulossa, niin sitä kautta sitten onnistumisia myös hakemaan. Tosiaan tällä viikolla 2 ottelua, perjantaina Turussa Tuto, lauantaina paikalliskamppailu Vantaalla Kiekko-Vantaalta vastaan, niin mitä ajatuksia ekat pelit Kiekko-Espoon maidessa herättää? No, kiva päästä pelaamaan pitkästä aikaa tiimi pelistä kuitenkin tosi pitkä aika. Innoissa on, että pääsee pelaamaan. No joo, odottava fiilis tietenkin, että vuosipäivä lähestyy edellisestä pelistä, niin totta kai hieno päästä pelaamaan. Odottava, jännittynyt fiilis. Yes. Kiitos. Kiitos.